ja tervetuloa Jari Kamerakulman ensimmäiseen jaksoon. Tässä ohjelmasarjassa meillä olisi tarkoitus käydä lyhyesti ja ytimekkäästi läpi erilaisia asioita liittyen valokuvaukseen, kameroihin, filmeihin, objektiiveihin. Käytännön esimerkkien kautta ei tutustuta liian tarkasti spekseihin, vaan loppukäyttäjän kannalta. Ja nyt mä ajattelin, että tänään otettaisiin tämmöiset vintage-linssit eli M4.2-linssit ja katsottaisiin, että miten se saa tuommoiseen pelijärjestelmäkameraan Canonin kiinni, minkälaista kuvan jälkeä tulee, otetaan muutama valokuva ja videota ja tehdään sitten johtopäätös, että onko niistä yhtään mihinkään. M4.2-linssit on tarkoitettu tämmöiseen vanhempiin kameroihin. Tässä kuvassa näkyy Zenitti. Siinä on objektiivi. Ja objektiivin kiinnitys tapahtuu sillä lailla, että ruuvataan se tuohon kameran runkoon kiinni ja se on siinä. Ja sitten kuvaamaan. Ja nämä linssit on täysin manuaalisia. Näissä ei liiku minkäännäköistä sähköä eikä tietoa. Että nyt kuvaajan pitää itse osata tarkentaa, luottaa omiin silmiin, valita aukko, filmiherkkyys, sulji-aika. Ja se ei ole muuten mikään paha asia. Nämä on hyviä linssejä, kun haluaa opetella valokuvausta ja kuvan valotusta kunnolla. Mutta siirrytään tuonne toisen pöydän ääreen, niin katsotaan nyt tämän kerran linssit, mitkä käydään läpi ja miten ne pannaan tuohon Canonin järkkäriin kiinni. No niin, nyt ollaan siirrytty tänne toisen pöydän ääreen ja aletaan katsoa vähän läpi näitä objektiivijuttuja. Eli tässä meillä on tämä Zenitti, tämmöinen erittäin yleinen kamera, sieltä 60, 50, 60, jopa 70-luvultakin vielä. Ihan tarkkaa tietoa mulla ei ole. Ja objektiivina meillä on tällä hetkellä kiinni tässä tämmöinen joku Halpis Expert brändätty linssi. Ja niin kuin tuossa äsken oli, että nämä on ruuvikiinnitteinen linssi. Kamerasta kiinni, otetaan linssistä kiinni, käännetään, ruuvataan ja objektiivi on irti. Ja tuollahan ei näy ei minkäännäköistä sähkökontaktiliitäntää, niin kuin kaikissa nykyajan objektiiveissa on. No miten tämän saa sitten tuohon normaaliin digijärkkäriin kiinni? Tässä meillä on EOS 1200D, eli tämmönen hirmu jostakin hirveän kaukaa ajallisesti. Ja tämähän ei tähän oikein niinku mene mitenkään. Sitä varten meillä on adapterirengas. Yksinkertaisimmillaan tämmönen, johon objektiivi ruuvataan kiinni, niin sitten se saa kameraan kiinni. Tässä on se huono puoli, että kun tämmöistä soviterengasta käytetään, tämä on sen verran paksu, että tuo objektiivi siirtyy pikkusen liian kauas kennolta ja silloin ei tarkennus äärettömään toimi. Mutta sitä pystyy aukolla sitten vähän kompensoimaan. Katsotaan sitäkin asiaa sitten kohta. Eli otetaan objektiivi, adapteri, ruuvataan kiinni, simsalabim. Otetaan tuosta kamera, ruuvataan paikalle ja se on siinä. Nyt meillä on käytännössä käyttövalmis kamera, manuaalinen. Kuvaaja pitää itse tietää nyt tästä eteenpäin, mitä tekee. No niin, testattavat linssit ja ensimmäisenä meillä on vuorossa Xenonin 55 mm f1.7 linssi. Ihan hyvä kuntoinen. Pinnotetut linssit. Voidaan olettaa, että väritoistot olisi kohdallaan. Toisena meillä on joku Halpis Expert brändätty linssi, kopio jostakin. Ei tietoa. Halpa oli, mutta yllättävää hyvä ja miellyttävä käyttää. Viimeisenä sitten siirrytään tuonne itärajan taakse ja otetaan vähän erikoisempi tappaus.
Industar 50mm f3.5 linssi. Ja tämä rakenne on kyllä niin mielenkiintoinen, että kuinka ohut tämä linssi on. Tässä ei ilmeisesti ole pinnotuksia kovin paljon ainakaan tuossa linssissä, että voi olettaa, että kontrasti ja väritoistot on pikkusen heikommat kuin kahdessa edellisessä, mutta katsotaan kohta minkälaiset on kuvat. Ja tämmöisen linssin kun laittaa tuohon Canonin järkkäriin kiinni, niin se muuttuu melkein pokkariksi. Jos otetaan tähän viereen tämä niin Xenonin 55 mm, niin koko eroahan näillä on aivan valtavasti. Mutta mennään tuohon tietokoneen ääreen katsoa ja minkälaisia kuvia näillä saa aikaiseksi ja videoita. No niin, nyt katsotaan nämä kuvat läpi linsseittäin. Ja nämä kaikki kuvat on sitten suoraan kamerasta, näitä ei ole mitenkään muokattu, eli JPEGinä semmoisena kuin kamera sen näkee. Eli ekana on vuorossa tämä Xenonin 55 mm f1.7 linssi ja tämä testikuva on otettu f8. Keskellä piirtää tarkasti. Ja sitten kun mennään kulmaan, niin pikkuisen alkaa pehmenemään reunat, mutta ihan käyttökelpoista jälkeä tämä linssi tekee. Tällä aukolla kuvattuna syväterävyysalue on melko kapea. Lähikuvassa tarkennettu tähän kohtaan, vähän pehmeä, värivirhettä ympärillä, mutta tausta sopivan sumea. Mutta kun aukko pienennetään F8, ollaankin jo melko hyvällä kuvan laadulla, yksityiskohdat näkyy hyvin ja taustaakin on tullut pikkusen enemmän näkyvillä. Sitten ollaan luonnollisessa valoisammassa ympäristössä. Väritoisto ihan jees. Ei ehkä tuonne ihan kauas näy kovin terävästi, mutta sen pystyy sitten taas aukolla korjaamaan. Katsotaan tuota fokusta sitten vähän tarkemmin, että miten se aukko vaikuttaa siihen. Ja viimeisenä videota. Tämä on sitten suoraan kamerasta. Takana olevat kohteet näkyy vähän. Ei niin terävänä, mutta ihan käyttökelpoista jälkeä tekee. No niin, ja sitten vuorossa tämä Expert 2.8 aukolla varustettu 35 mm ja terävää on täälläkin keskellä. Ja yllättävän terävää sitten täällä kulmissakin vielä. F8 on se aukko tässä. Ihan käyttökelpoinen linssi. Ja sitten tullaan tähän syväterävyyskuvaan. Terävä alue on nyt vähän leveämpi tietenkin kuin tuossa äskeisellä linssillä. Melko tarkka jo nytten. Taustassa näkyy hyvin yksityiskohtia ja kun aukko pienennetään sitten tuonne F8, niin yhä enemmän tulee yksityiskohtia enemmän ja kuva on melko käyttökelpoista jälkeä. Ja sitten ollaan taas Kukkolakoskella käymässä. Väritoisto ihan jees. Kirkas päivän paiste. Hyvin näkyy yksityiskohdat. Ei pahoja. Pikkusen on tuommoista värivirhettä tuolla puitteoksissa, joka on kirkasta vasten. Ja katsotaan sitten vähän videota, miltä se näyttää. Ja ihan hyvän näköistä jälkeä tekee. Ja tämäkin on tosiaan suoraan sitten kamerasta, että ei ole käsitelty yhtään mitenkään. Ja sitten vuorossa meillä onkin tämä Industarin linssi. Terävää on keskellä. Ja yllättävän terävää myös sitten tuolla reunoillakin. Ihan käyttökelpoinen linssi. Syväterävyys isommalla aukolla. Ihan hyvää jälkeä tekee. Taustassa näkyy hyvin yksityiskohtia. Ja sitten kun aukko pienennetään F8, pikkusen terävöityy vielä ja enemmän näkyy yksityiskohtia.
Päivänvalossa ihan hyvä piirtojälki. Väritoisto ihan hyvä. Tarkentaa tuonne kauaskin. Ja video ihan hyvää jälkeen. Jep. Äsken oli tuossa puhetta, että nämä linssit ei välttämättä tarkenna sinne äärettömään asti, kun ne pannaan adapterilla kiinni kameraan. Katsotaan, miten se aukon pienentäminen vaikuttaa sinne tarkennukseen ja tuleeko ne kaukana olevat kohteet sitten paremmin näkyville. Tähän suuntaan. No niin, tässä meillä on tämä Zinoni 1.7 linssiä. Isommalla aukolla kuvataan ja huomataan, että tässä kuvan keskialueella alkaa olemaan se terävin eli käyttökelpoisin alue. Huomataan, että on vähän yksityiskohtia hukassa, värisiirtymiä täydellä aukolla. Ikkunapillissä vähän kromaattista aberraatiota ja ei ainakaan mitään yksityiskohtia näy enää tuolta ikkunoiden läpi. Mutta sitten kun me laitetaan aukko tuohon F8, huomataan, että kuva terävöityy huomattavasti ihan tältä etualalta taakse asti. Ja kun katsotaan, niin yksityiskohtia on paljon paremmin näkyvissä. Ja tuolta jopa ikkunoiden läpi erottuu jo yksityiskohtia, että mitä siellä näkyy. Eli kun aukko pienennetään, niin tarkennus toimii äärettömän vähän paremmin. Ja täydellä aukolla mä itse kuvaan vaan semmoisia kohteita, jotka on lähellä ja haluaa sitten semmoisen syväterävyyden, että tausta on epäselvä. Siinä oli tämmöinen pikainen katsaus muutama M4-2 Vintage-linssiä. Lopputuloksena voisi niin sanoa, että nämä ei ihan ehkä jokapäiväisen käyttöön sovellu, mutta näillä on hyvä harjoitella valokuvausta, koska pitää opetella aukon säätö, valotus, kaikki mahdolliset. Kamera ei auta yhtään, pitää opetella käyttää kaikkea manuaalisesti. Ja luovaan valokuvaukseen ne on ihan hyviä. Linssien laatu vaihtelee, nämä ei ole optisesti virheettömiä. Näillä saa ihan mielenkiintoisia tuotoksia aikaiseksi. Hinnat ei päätä huimaa ja mistä näitä saa? Tori.fi, huuto.net, mutta jos haluat pelata varman päälle, käy tsekkaamassa kamerastore.com. Siellä myydään kameratarvikkeita. Olet sitten hankkimassa käytettynä vaikka filmijärkkäriä, digijärkkäriä, filmipokkaria, digipokkaria, objektiivia, mitä tahansa. Niin kaikki tuotteet on kuntotarkastettuja siellä, joten itsekin olen sieltä hankkinut joskus tavaraa ja voin suositella sitä paikkaa. Tässä tämä tällä kertaa. Ulkona vähän harmaa keli. Tämä kuitenkin ottaa kameran mukaan ja lähteä käymään vähän kävelyllä, että jos siellä jonkunnäköistä tuotosta saisi aikaiseksi. Palataan ja kuvaamisiin.